Moi! Mä oon tullut tänne Muotkatunturin erämaahan vaeltamaan yksin viikoksi. Ja mä aloitan reissun täältä Muotkan Ruoktulta. Reittisuunnitelmana mulla on mennä Peltojärvelle ensinnäkin ja sitten sieltä Kuorvikotsalle, mikä on ilmeisesti tämän erämaan korkein tunturi. Ja sieltä on legendaarinen hieno näköala tosi pitkälle, niin mä haluan ehdottomasti käydä siellä. Täällä ei nyt ole ketään muita ihmisiä tällä hetkellä, et mä en yhtään tiedä, että tuunko mä näkee ketään tällä viikolla tällä reissulla, mutta katsotaan. Mä oon valmistautunut siihen, että mä oon täällä yksin koko viikon ja eiköhän tästä hyvä reissu tuu. Muotkatunturin erämaa vaellus alkakoon. Tervetuloa mukaan. Pieni polku tosta tieltä meni tähän joen varteen ja tää on nyt sit ilmeisesti yksi ainoita polkuja, mitä täällä on. Mä kävelen nyt tätä pitkin varmaan tänään. Ja kelin pitäisi olla tällä reissulla pilvinen, vähän sateinen myös, mutta nyt ainakin pari ekaa päivää pitäisi olla ihan vaan pilvistä, mikä on kiva, koska nämä mun kengät on semmoset, että sit kun nää kastuu kerran, niin sit nää ei kuivu koko reissun aikana enää. Niin ainakin hetken saa nauttia kuivista kengistä toivottavasti. Toivoisin, että etenkin siellä Kuorvikotsalla olisi sitten mukava sää, niin yritetään keretä sinne tässä parin päivän sisään. Täällä on ihan hirveästi telttapaikkoja tässä alussa, mutta mä en vielä halua jäädä tähän. Mä haluan päästä sinne vähän näkee jotakin tuntureita ja sitten vasta telttaa pystyttämään. Nyt on juhannuksen jälkeinen viikko, eli valosaa aikaa kyllä riittää. Mä en usko, että täällä tulee ollenkaan pimeä. Sillä ei ole tavallaan mitään väliä, että mihin vuorokauden aikaa mä kävelen. Mä voin vaikka yötä myöten kävellä ja kello on jotain 7:30 nyt ja aurinko se vaan paistaa ja häikäisee täällä. Tässä olisi aika mainio leiripaikka. Nyt me ruvetaan pikkuhiljaa varmaan olemaan siinä erämaa-alueella. Tuolla kaukana taitaa jo häämöttää peltoaivi. Yllättävän kauan tästä täytyy kävellä, että edes pääsee tonne tuntureille. Kiilopäältä kun lähtee, niin sit on ihan siinä jo valmiiksi. Nyt tää polku on ehkä vähän epäselvä. Mutta sehän ei meitä haittaa. Tässä tullaan menee ilman polkua suurimmaksi osaksi. Niin tää rämeikössä rämpiminen yllättävän hidasta. Polulla posottaminen on niin helppoa. Ei nyt polku löyty. Tai löytyykö? Ehkä jonkunnäköinen. Joo, nyt mä luulen, että me nähdään Tuangannuaivi tai sitten Jäägeloaivi. Siellä on ilmeisesti joku pikku lampikin tuolla päällä. Olisipa kiva käydä siellä. Ei varmaan nyt kerkeä. Ollaan ehkä 2/3 matkasta sinne Lahtisen kämpälle, mikä on siis nähtävyys. Mun mielestä se on joku semmonen pikku mökkerä tuolla. Mitä sulla on asiaa? Onks pesä täällä jossain? Me ollaan nyt tultu suolle. Aika helppokulkuinen suo, mutta kyllä tässä märkiä kohtia löytyy. Ainakin mutaisia sellaisia. Vitsi, että täällä on hieno ilma. Siis oispa tän koko ajan tämmöstä. Kattokaa, mä löysin vanhan linnunpesän, josta on jo kuoriutunut noin munat. Tässä menee tommonen pienempi joki, mikä ei ole se Peltojoki, vaan semmonen nimetön joki, joka haarautuu siitä. Ja nyt mä oon niinku sen toisella puolella. Mä haluaisin takaisin sinne Peltojoen varteen, mutta tää ilmeisesti tässä tulee ylitys tälle joelle kohtapuoliin. Mä en tiedä ollenkaan paljonko kello on, mutta
Nyt mulla rupeaa olemaan semmonen olo, että nyt vois pikkuhiljaa löytyä joku hyvä paikka pistää teltta pystyyn ja iltaruuat tulille. Tää taitaa olla se Lahtisen kämppä. Mennään katsomaan, miltä näyttää sisältä. Täällä on makuualusta. Tossakin voi nukkua, jos on ihan kamala sää. Täällä voi kuivattaa. Täällä voi kuivattaa kamoja ja käyttää kamiinaa. Siinä on kyllä tunnelmaa. Onpa kiva. Täällä ei sit kovin paljon tämmösiä tupia ookaan. Mä en kyllä taida jäädä tänne yöksi. Mä ehkä pistän tosta oman teltan kuitenkin tällä kertaa. Teltta pystytetty. Nyt mä aion mennä uimaan. Ja mun on ihan pakko, koska mä olin junassa yön, niin ei tullut käytyä suihkussa. Luonnonlapsi. Kyllä tää on sitä. Tässä tuntee olevansa niinku perusasioiden äärellä. Alasti erämaassa yksinään. Laitan soijarouheeseen tällaista maustetta ja keitän hetken aikaa. Mä heitin vielä vähän parmesaania päälle, niin ai että. Retken ensimmäinen ruoka. Ja tää on muuten mun uusi retkikeitin. Trangia oli ennen, mutta tää on pikkusen kevyempi, niin mä kokeilen nyt tällä ja hyvin toimi. Hyvää huomenta. Kello on nyt jotain 10. Ja mä heräilen tässä kohti päivän seikkailuja. Täällä on pilvinen sää. Nukuin ihan hyvin. Oli jonkun verran heräilin kyllä siihen, että oli kylmä. Siis nyt on kesä, haloo. Mun piti laittaa keskellä yötä tää untuva takki päälle. Ja valosaa oli koko yön läpi. Aurinko paisteli siellä. Nythän on pilvistä, niin ei paistele, mutta tänään olisi tarkoitus jatkaa matkaa kohti tuntureita. Peltoaivi ainakin tänään. Eiköhän pistetä puurot tulille ja kamat kasaan. Ja tosta meni ohi pari retkeilijää, jotka oli ollut kalastusreissulla täällä. Ja ne oli just tullut tosta alemmalta Harrijärveltä, mikä on tässä ihan tässä lähellä. Rupesin miettimään, että olisiko itsekin pitänyt eilen mennä sinne, että siitä olisi voinut olla kivat tunturimaisemat, mutta toisaalta täällä ei ollut ketään muuta, niin sai olla ihan yksinään. Mutta nyt mä lähden kävelemään joen vartta pitkin jälleen kerran vielä eteenpäin ja sitten siitä tuleekin nousu tunturiin tuossa muutaman kilsan päästä. Hirveästi kääpiä noissa puissa. Mä en nyt ihan tarkalleen ottaen muista, että onko tää taulakääpä vai pökkelökääpä.
tuli siellä luonnossa selviytymiskoulutuksessa opeteltua noita eri kääpiä, mutta ne oli mulle ihan uusia silloin, niin vaikea nyt muistaa. Mutta sen mä muistan, että sieltä meidän oli tosi vaikea löytää kääpiä, niin täällä nyt sitten olisi niitä tarjolla vaikka pilmin pimein. Siinä on peltoaivi. Tonne lähdetään kohta kiipeä. Suunnitelma on nyt selvä. Eli mä oon nyt tuossa Pikkulammella. Mä olen kävellä tätä peltoaivia pitkin. Laskeudun tänne alas. Sitten mä jatkan matkaa vielä Kuorvikotsalle. Mutta toi on varmaan 20 kilsaa tonne Kuorvikotsalle ainakin, että katsotaan. Mä teen itselleni ruokaa sitten tuolla peltoaivin tuntureilla. Siellä on tommonen pikkuinen lampi näköjään, niin tää paikka olisi ollut aika kiva eiliselle yöpaikalle tää pikkulampi tässä. Et tuolta oli joku tunti tähän tuolta, missä mä eilen yövyin, niin jos mä olisin sit vielä lähtenyt tänne, niin mä olisin 11 aikaa vasta ollut perillä. Mulla ei ole ton Kuorvikotsan jälkeen ihan hirveästi suunnitelmia täällä, et mä katson ihan sään ja fiiliksen mukaan. Täällä on niin paljon lintuja. Joo. Mä lähden. Täällä on vielä pikkasen lunta. Täällä on ihana ilma. Täällä paistaa aurinko. Mitä ihmettä. Ja katsoin vaan sitä säätiedotusta sillä, että pelkkää pilvistä. Mutta tää on niin ihanaa, tää vapauden tunne, että mun ei tarvii niinku seurata mitään reittiä, eikä silleen saavuttaa mitään tiettyä kohdetta, vaan mä voin mennä ihan... Ja mun ei tarvii edes miettiä sitä, että tulee pimeä. Mä voin vaan niinku kävellä niin kauan kuin mua ikinä huvittaa. Tai niin kauan kuin mä jaksan. Ja sit mä oon valmis. Ja sit vaan pystyttää teltan ja nukkua ja herätä aamulla ja tehdä se sama uudestaan. Tulkaa erämaahan. Sit kun ootte tehnyt muutaman merkityn reitin, niin tulkaa tänne. Tai joihin näistä erämaista. Tää on niin upeeta. Hei, Kuorvikotsa näkyy sinne siis. Tuolta, mistä päin mä tulin, tulee pikkusen tuommoista harmaaman näköistä ilmaa, eli se voi olla, että tässä ei koko päivää ole aikaa tälle auringolle. Tuolla häämöttää Peltojärvi. Sitä mennään varmasti vielä katsomaan. Mutta nyt mun on tarkoitus ylittää nämä tunturit tästä ja sitä kautta tehdä tällainen pikkuinen ehkä pieni kiertoreitti Kuorvikotsalle, mutta sillä mä vältän ton suon alueen, mikä tuossa alhaalla on. Niin täällä tunturissa on niin helppo kävellä. Ja täällä on ihanat maisemat. Reissun ensimmäiset porot bongattu. Ne on tuolla
laiduntamassa tuolla toisella puolella. Mä oon edennyt tällainen aika rauhassa. Tai ottaen tämmösiä hyvin reippaita askelia, mutta sit pysähdellyt aina välillä, ettei tulla semmonen kunnon väsy. Nyt musta tuntuu, että eiliseen verrattuna jo tää kävely ja tää rinkan kantaminen on huomattavasti helpompaa. Miten voi olla missään näin hiljasta? Hei, nyt mä näen jotain ihmisiä tuolla. Apua. Nyt mä näen itse asiassa 2 porukkaa. Tossa on jotkut ja sitten tuolla lammen ääressä on jotkut toiset. Molempia on 2. Mennään kattoo, onko ne juttu tuulella. Jotkut on teltalla tossa. Tää on upea paikka. Tää on... Ai. Tekis mieli itekin, mutta mulla on suunnitelmat tälle päivälle suuret. Ja myös jos tässä on muitakin, niin mä veikkaan, että ne haluaa olla rauhassa. Täällä on ihmiset aika omissa oloissaan, ettei ne kauheasti rupea juttelemaan tossa, kun tapaa muita ihmisiä. Niin mä veikkaan, että porukka on tullut tänne vaan rauhoittumaan ja olemaan itsekseen. Mä teen lounasta, eli tämmöstä instant hummus. Tätä mä kokeilen nyt ekaa kertaa. Mä aion tehdä sen tohon ja sitten mulla on tässä lautanen, niin mä laitan tortillalättyä ja sit sinne tämmöstä. Erittäin mielenkiintoinen oma keksimä resepti. Mutta hyvä puoli tässä on se, että ei tarvii säätää retkikeittimen kanssa. Eli tällainen ihan sateessakin pysähtyen vaan voi tämän laittaa tähän lautaselle ja se on siinä. Todella hyvä. Tästä tuli aika pieni. Ja mulla on tarkoitus nyt siis syödä 2 tämmöstä. Että kyllä eiköhän se riitä, mutta ei tää mikään hulppea ateria kyllä on. Matka jatkuu. Kello on nyt jotain päälle 5, ehkä 6, jotain semmoista. Ja nyt mä lähden itse asiassa alas täältä tuntureilta. Koska jos mä jatkaisin näitä tuntureita pitkin, niin kartan mukaan siinä tulisi aika isoja soita. Mun ei kannata lähteä näitä 2 tunturin väliä tosta, koska siellä tulee suo. Vaan mun kannattaa tän tunturin nyppylän vasemmalta puolelta kiertää. Jaha, onko täällä jonkun pesä taas? Noniin, täällä on nyt joku lintushow. Mikäs lintu tää on? Osaako joku kertoa? Täällä alkoi taas sataa. Ja tietenkin just sillä hetkellä, kun mä laitoin nämä kaikki jutut päälle, niin se sade loppui. Me ollaan menossa kohti tuota suoaluetta. Eli tuolla on isompi suo, tuolla on isompi suo. Mutta ilmeisesti tässä välissä pitäisi mennä tällainen ei-suo. Tai semmonen vaan vähän soinen maa. Niin mä yritän nyt ylittää siitä ton. Olemme saapuneet suolle. Siinä on tommonen muutaman 10 metriä ylitettävää.
seuraava ylityshaaste tässä. Mä luulen, että on parasta vaan nyt ottaa kengät pois. Aika kova virtaus tossa oli, mutta rauhallisia askelia kun ottaa, niin ei se mitään. Ei ollut syvää noin polveen asti. Vielä jaksaa hyvin. Kello on nyt jotain 8 pintaan, niin. Kyllä mä veikkaan, että tässä semmonen 12 tunnin päivä tulee. Mulla ei ole muuten hajuakaan, että montako kilsaa mä oon kävellyt tai montako kilsaa tää mun reitti tulee olemaan. Mistäköhän sen pystyis näkee? Pikkusen alkaa tuntua jo tämänpäiväinen. Mutta kyllä mä jaksan. Siellä näkyy Kuorvikotsa. Tuolla päin, mistä mä tulin, on aika pilvistä ja sumusta. Veikkaisin, että ehkä toi sumujen pilvi on tulossa tänne. Tossa on jossain pitää olla sellainen pikku lampi. Mä mietin, että jättäisikö mä tavarat siihen. Tai jäisikö mä jopa yöksi siihen lammelle, jos se on kiva paikka. Mä oon nyt täällä Kuorvikotsan juurella. Nyt olisi tarkoitus katsella, että löytyisikö täältä joku telttapaikaksi kelpaava. Tähän olisi ihan kiva kyllä jäädä. Täällä ei nyt tuulekaan paljon. Alun perin mä olin ajatellut mennä tonne Kuorvikotsan jävrille tonne. Mutta sinne menisi kuitenkin jonkun aikaa. Siinäkin on suo ylitettävänä ja tästä löytyi ihan telttapaikaksi kelpaava pläntti. Nyt mä mietin, että lähtisikö mä vielä tonne huiputtaan. Kello on jotain 9. Ja täällä on vähän tää sää kyllä nyt huonontunut. Mut jos tää ei tästä parane, niin sitten mun varsinkin kannattaa nyt mennä, jos tästä lähtien on pilvistä ja sateista. Mä jätän painavimmat tavarat tähän ja lähden kohti Kuorvikotsan huippua. Ilmeisesti toi Kuorvikotsan maisema on sanottu, että se on yksi Suomen hienoimpia. Vaikka mehän ollaan tällä hetkellä Saamenmaalla. Heippa Rinkka, palaan pian. Tää nouseminen ei kyllä vieläkään jotenkin sen Japanin vuoden jälkeen, kun tuli kiivetty niin monille vuorille, niin tää ei tunnu mitenkään raskaalta.
tasainen kohta just ennen tota huippua. Maisemat täältä kyllä. Pilvisyys on kerennyt ja tonne edeskin päin. Tää huippu on ihan niinku joku vuoren huippu. Et tunturihuiput on välillä sellaisia niin laakeita. Moi Linkka, miten menee? Ai, nyt mä laitan teltan pystyyn, ruuat keittymään ja peseydyn ja sit mä menen nukkumaan. Ihanaa, mä en malta oottaa nukkumista. Huomenna mä nukun niin kauan kun nukuttaa. Mä muistelisin, että päiväsaikaan rupeaa sataa joskus 3 aikoihin tai jotain. Niin se voi olla, että mä kävelen jonkun pikkumatkaa ja sit jos alkaa sataa, niin mä saatan leiriytyä huomenna vähän aikaisemmin, koska nyt mulla ei ole oikeastaan enää mitään, mitä mä haluaisin välttämättä nähdä. Nyt mulla on ihan tarkoitus vaan niin kun fiilistellä tätä täällä olemista ja sään mukaan, että jos sataa ihan hirveästi, niin sit mä vaan käyskentelen teltassa. Aamupalaksi tietenkin puuroa ja kahvia. Mä oon nyt siirtynyt pikakahviin. Mä ajattelin, että ei tämä maku nyt sen verran huonompi ole, että kannattaisi nähdä se vaiva, että keittää aina sillä filterillä. Mulla on ennen ollut semmonen ihan pieni suodatinpussi ja kahvia. Täällä on sadellut koko aamun. Heräsin muutamia kertoja just semmosiin pieniin sadekuuroihin, mitä eilenkin oli, kun mä kävelin tänne. Ja ne loppuu aika nopeasti myös. Täällä on myös aika kylmä, joku 9 astetta tällä hetkellä. Et onneksi mä otin suht lämpimiä vaatteita ja niinku muutamia kerroksia mukaan. Et mä oon nyt käyttänyt toistaiseksi vaan niinku samoja sukkia tän koko ajan. Mulla on siis 2 päällekkäin. Tämmöiset vähän ohuemmat urheilusukat ja sitten nämä vaellussukat tässä päällä. Se estää rakkuloiden syntymistä. Nyt vähän aamupalaa ja sitten kartan tutkiskelua. Mulla ei ole mitään hajua vielä, että mihin mä menen tänään.
matka jatkuu. Nyt sade on hetkeksi loppunut, niin mä käytän tilaisuuden hyödyksi ja kävelen jonkun matkaa. Mulla oli tää debaatti, että lähdenkö mä itään vai lähdenkö mä luoteeseen. Niin mä päätin nyt lähteä luoteeseen, koska mä tykkään avotuntureista ja siellä on enemmän sitä. Ja sit kun toi suola liikkuminen ja tommosten pusikoissa rämpiminen ei ole niinku ihan se mun juttu. Tuolla päin on noita isompia tunturialueita, niin mä lähden nyt sitä kohti. Eli ensimmäisenä olisi tarkoituksena ylittää niin kuin tää Kuorvikotsan tunturi tällain poikkisuuntaan ja mennä. Tuossa on tommonen kuru. Galgoaivin ja Piekanäytsin välistä. Siinä on tommonen jyrkän näköinen kuilu, mistä menee polku, niin mä ajattelin nyt sitä pitkin lähteä käveleen. Ja katsotaan missä vaiheessa alkaa taas sataan, että sit mä voin pistää leirin pystyyn, kun sellainen fiilis tulee. Mutta voi olla, että pääsen tonne Urroaivin ylikin tänään, en tiedä. Täällä on nyt oikeastaan aika kiva ilma. Siinä onkin iso nuotiopaikka. Tää olisi kyllä ihan kiva paikka olla yötä tää. On edessä jälleen joen ylitys. Katsotaan, pärjätäänkö ilman, että ottaa kenkiä pois. Kyllä mä sanoin, että toi eilinen vähän tuntoo, mutta onneksi tänään ei ole mikään pakko mennä pitkää matkaa. Ja heti meni, molskahti kenkä. Ei ehkä tullut läpi. Tai no tuli. No ei se mitään. Yes. Pääsin. Mutta vasen jalka vähän molskahti sinne eteen, mutta ei se nyt niin pahasti. Ei hörpännyt niin sanotusti. Sitten tuota kurua kohti vaan. Siellä takana päin Kuorvikotsa häämöttää. Ei oo kovin tuulista. Vois kuvitella, että tämmöisessä paikassa olisi. Mä saavuin tämmöiseen puiseen osioon ennen kuin taas noustaan kohta tunturille. Mä tapasin tuossa tuntureitten välissä yhden toisen vaeltajan. Ja täällä on kyllä vähän se fiilis täällä erämaassa, että kun tapaa muita ihmisiä, niin koitetaan keksiä, että millä tavalla me ei päädyttäisi samaan paikkaan yöksi tai liian peräjälkeen kulkemaan, että tänne on selkeästikin porukka tullut olemaan yksin ja rauhassa. Niin sovittiin nyt sitten ton kanssa, että se oli jo kulkenut pidemmän matkaa, niin se jää tähän johonkin pikkusen tänne päin ja mä jatkan tästä sitten vielä eteenpäin. Useimmat, ketä mä oon nähnyt, on ollut pareittain. Että toi oli ensimmäinen, jonka mä näin, joka oli myös yksin. Tässä on tämmönen jokien risteys. Ilmeisesti mun pitäisi nyt ylittää niin kuin tämä kohta ja mennä tonne puolelle.
Oli yllättävän hankala. Täytyy laittaa kamerakin pois, että siltä varalta, että jos mä kaadun. Kun aika kova virtaus tossa. Ja sit kans se oli aika syvää. Yllättävän. Että mun käärityt, näistä onneksi saa nää lahkeet leikattua, mutta niinku tänne asti se vesi ulottui. Mun käärityhousut, mitkä oli täällä alla, niin ne kastu. Niin tohon puoleen väliin reittä. Et sillä ei ole melkein semmoiseen syvyyteen, että ei pitäisi ylittää, mutta oli vielä just hyvä. Tätä ei tee yhtään helpommaksi se, että nämä hyttyset tulee heti mun paljaisiin sääriin. Käy kiinni. Tunturissa ollaan taas. Ai. Tuolta me ollaan tultu. Korvikotsa ihan pilvien peitossa. Mihin päin mä oon menossa on jälleen kerran vain aurinkoista. Huomasin, että mä en ottanut vettä tänne Urroaiville nyt ollenkaan. Mutta kyllä mä noilla pärjään. Sitten kun täältä laskeutuu, niin tulee taas vettä. Kyllä tää tunturi on kiva. Tuolta mun takaa tulee oikein pahaenteisiä pilviä tänne päin. Ja pieniä ripsatuksiakin on ollut. Nyt vaan ensimmäinen telttapaikaksi kelpaava veden ääressä oleva pläntti, minkä mä löydän, niin siihen mä laitan teltan. Mä löysin tämmösen telttapaikan, tasaisen kohan tästä. Tässä on joku muukin joskus näköjään oleskellut. Siinä on nuotio valmiina. Niin, mä jään nyt tähän. Tossa on tommonen joki tossa alhaalla, niin mä sain sieltä vettä. Ja siellä on mun huominen kohde tuolla, tunturi Stuorroaivi. Niin, siellä polku jo näkyykin. Ja mä oon aika poikki nyt kyllä. Ja mä tajusin, että mä en oo syönyt tänään mitään. Niin kuin aamupalan ja sitten jotain patukoita. Iltapalaksi tämmöstä ruokaa ja teetä. Mä oon nyt jatkamassa matkaa kohti Stuorroaivia. Tänään on tuulinen keli, pilvinen. Tää oli kiva paikka olla yötä. Tästä oli kivat maisemat tonne tunturille, Stuorroaiville. Pikkasen mulla rakot painaa jaloissa. Huomasin eilen, että niitä oli tullut. Niin siinä käy, kun kävelee pitkiä päiviä. Eilen mulla varmaan oli joku, en mä tiedä, 10 tai 15 kilsan päivä. Nyt sitten en tiedä, kuinka pitkälle päästään. Saa nähdä. Mä en oo siis vieläkään päättänyt, että mihin mä oon edes menossa.
Nyt mulla tuli nimittäin eilen semmonen idea tolta mieheltä. Sori nyt vaan sille, koska se oli sitä mieltä, että täytyy keksiä joku keino, miten me mennään eri reittejä, koska tietenkin nyt mä sain idean, kun se sanoi, että se on menossa Karigasniemelle, niin mulla tuli se idea, että pitäisikö munkin mennä Karigasniemelle. Nimittäin mulla oli tarkoitus mennä takas sinne Muotkan ruoktulle. Tästä, missä mä nyt on suurin piirtein saman verran matkaa Karigasniemelle ja Muotkan ruoktuun, joku päälle 30 kilsaa kumpikin. Mutta sitten se, mikä mua houkuttelee tuossa Karigasniemessä, on se, että tässä matkalla on enemmän tunturia. Ja nimenomaan avotunturia, mistä mä tykkään. Ja se on paljon helpompi kulkusta kuin tää tällainen ryteikkö. Mutta katsotaan myöhemmin. Jos tuossa tunturin päällä on nettiä, niin mä katson vähän, että minkälaisia bussivaihtoehtoja sieltä Karigasniemeltä sitten menisi. Että sama bussihan ilmeisesti, muistaakseni, millä mä menen sitten takaisin Rovaniemelle, niin menee myös sinne. Myös sinne Karigasniemelle menee valmis polku. Täällä näitä polkuja menee ristiin rastiin. Eli ei voi tietää, mikä on just se polku, mitä haluaa mennä, koska useat näistä poluista on esimerkiksi jotain porojen polkuja. Niin, mutta tää, mikä nyt on aika, tässä on ollut vähän matkaa mun polkuna, niin on aika selkeä. Mutta kyllä sekin muutamaan kertaan on mennyt sillain, että mä oon hukannut sen polun ja sit mä oon löytänyt sen taas hyvällä fiiliksellä lähdössä tänään liikenteeseen. Aika ihan hyvin levännyt. Kello on nyt jotain 12.30. Joen ylitykseen semmonen vinkki, että usein nämä polut menee kyllä semmoiseen kohtaan, mistä on helppo ylittää, mutta kannattaa jonkun verran katsella sitä ympäristöä ja sitä kävellä sitä joen vartta ja katsoa, että missä olisi paras paikka. Että mä ainakin itse tykkään semmosesta kohdasta mennä, missä on mahdollisimman pieniä kiviä, vaikka olisi vähän syvempikin, koska nuo isot kivet voi olla aika petollisen liukkaita. Tässä oli siis poroerotusaita ja jostain syystä toi polku nyt menee niin kuin tän toisella puolella jonkun aikaa. Ja sitten vaihtaa taas puolta. Mulla tuli nyt ekaa kertaa reissun aikana niin kuuma, että oli pakko ottaa takki pois. Tää onkin ihan joku mönkijäura. Tuossa näkyy noi mönkijän jäljet. Eli varmaan liittyy jotenkin poronhoitoon. Tässä menee tää tie. Jo. Jahas, me ollaan nyt tämmösen pikkulammen vieressä tässä tuntureitten välissä ja nyt, vaikka täällä onkin tätä siipikarjaa, niin mä teen sellaisen
fiksun vedon, että mä syön. Ja nyt mun on vaan kestettävä näitä hyttysiä ja mäkäräisiä. Se oli toinen kengät pois joen ylittäminen tältä päivältä ja se on kyllä, ei se mitään, mutta toivottavasti ei tule enempää tänään. Nyt mulla olisi tarkoituksena lähteä tästä tunturia kohti, mutta polku jatkaa nyt tätä tämmöstä kuilua pitkin, niin mun täytyy nyt omin avuin selvitä jotenkin tonne. Tässä on aika jyrkkää, mutta mä luulen, että mä pääsen tosta. Mä söin taas tätä humusta ja lättyä. Unohdin kuvata, koska täällä on niin paljon näitä itikoita, että ne vähän häiritsee. Mutta nyt lähdetään huiputtamaan tunturin nypykkää tosta. Ylhäällä ollaan ja aurinko paistaa. Ei ollut tosiaankaan paha toi. Ihan pikkunen mäki vaan. Täällä onkin kaunista. Täällä on ihana auringonpaiste tunturissa. Ei varmaan ole se äijä kekannut tätä reittiä. Toivottavasti sitä ei nyt haittaa, että mä inspiroiduin tosta Karigasniemestä. Gaskogielas tunturin huipulla. 480 metriä korkea. Mä en voi käsittää, että miten täällä ei vaan ole kerta kaikkiaan niin kuin mitään eikä ketään. Täällä näin hienossa paikassa. Tossa on pienoinen suoalue tai joku vastaava. Ja sitten tuolla on tommonen vähän isompi tunturi. Avsegaso-aivi on tuolla. Niin mä aion niin kuin mennä siitä sen satulasta. Ellei mä nyt innostu jotenkin menee sinne huipulle sit sielläkin. Se voi hyvin olla. Kello rupeaa olemaan nyt jotain 6, että voisi olla ihan hyvä, että mä rupean tästä pikkuhiljaa etsiä jotain leiripaikkaa. Mutta täällä ei nyt oikein vaikuta olevan mitään. Mä menen tuosta Avsegaso-aivin yli ja siellä on se muutamia semmosia pikkulampia. Mä pelästyin, kun toi poro vaan tuijotti mua yhtäkkiä tuolla. Antaa mennä. Poro näytti mulle hyvän reitin tästä yli, mutta porolle ei toisaalta kastu kengät. Ihanaa purovettä tunturipurosta. Poro hävisi jonnekin. En tiedä minne. Mä olisin voinut ihan hyvin jäädä tuohon purollekin yöksi. Siinä oli ihan tasaisia kohtia ja tässä koko ajan on hyviä telttakohtia mahdollisia. Mutta mulla on jotenkin sellainen pieni tunturin nälkä ja sit samalla semmonen pieni sääpaine, mikä kylläkin varmaan on turha, koska nyt säätiedotus näyttää, että on hyvä sää koko tämän mun loppureissun.
Mut kun on niin paljon luvattu niitä sateita ja sit ne on muuttunut niin paljon ja sit on satanut, vaikka ei olisikaan pitänyt ja näin. Niin mulla on vähän sellainen, että nyt kun on hyvä sää, niin kuin täydellinen oikeastaan, niin miksen mä vaan kävelis ja kävelis. Mä suunnistan kartan lisäksi tämmöisellä karttaselain-äpillä kännykällä silloin kun mä oon hukassa. Ja äsken mä olin hukassa, mä meinasin mennä tonne, mutta mun pitääkin oikeasti mennä tonne. Onneksi mulla on toi. Mä en selviäisi pelkän kartan ja kompassin avulla. Tai siis selviäisin. Se on tiedettävä, koska jos kännykkä hajoaa tai tippuu jokeen tai mitä vaan, niin on selvittävä. Kyllä mä niin kuin itteni takas löytäisin jotenkuten. Toi karttaselain toimii ilman nettiäkin ihan hyvin. Ja sit kun täällä on netti täällä tuntureilla melkeinpä joka paikassa, ainakin täällä, niin sitten se aina päivittää niin kuin sitä aluetta, missä mä oon ja näyttää sitä karttaa. Tässä olisi nyt tämmönen pieni lampi. Täällä on ihan hyviä tasaisia kohtia, mutta täällä tuulee niin paljon, että tai ainakin nyt jonkun verran, niin mä luulen, että se on ehkä sen teltan kanssa vähän ärsyttävää. Niin mä menen nyt kuitenkin kattoo vielä muuta paikkaa. Mä rupeen kyllä olemaan jo aika väsynyt ja kellokin rupee olemaan jo sen verran, että täytyisi mennä nukkumaan. Mutta ehkä tossa vähän alempana olisi vähän suojaisampaa. Nyt mä löysin kyllä niin täydellisen paikan tällaisesta pienen lammen rannasta. Tää on ihan niin kuin jostain Zelda-pelistä. Tosta kun uiskentelee, niin on tunturimaisemat. Tää on niin pieni lampi, että tää ei edes oo tossa kartassa tässä. Mutta tossa mun kännykkäkartassa, siinä karttaselaimessa, kun zoomaa tarpeeksi sisään, niin se on siellä. Tässä on useampi tällainen pieni lampi tässä tällä alueella. Mä näin tässä ainakin 3. Ei ihan tosta noin vaan tuu tällaisessa paikassa ole. Tännekään ei mene mitään polkua. Sitten vähän ruokaa tässä maisemassa. Tää ruoan ulkonäkö ei nyt ihan kuvaa sitä, millaisessa paikassa mä syön tätä, mutta nyt kelpaa mikä vaan. Täällä on ihana aurinkoinen aamu. Tai siis ollut aurinkoinen yö koko yön. Heräilin tosi paljon siihen valoon. Mutta kyllä mä sain sit nukuttua joku 12 tuntia loppujen lopuksi. Pitäis laittaa varmaan pikkuhiljaa toi teltta pakettiin ja lähteä seuraavaa leiripaikkaa kohti. En malttais millään, tää on niin upea. Toi maisema tosta lammelta kun katsoo tonne päin on vaan jotain ihan uskomatonta.
Tää on Skoahpagasoaivi. Mitkä näkyvät taas! Oi hetkinen, että. Tää oli tää tunturi oli ihan tossa mun ton telttapaikan lähellä. Tai mä näen tästä sinne lammelle, missä mä yövyin. Niin ajattelin, että mä tuun kiipeä tänne huipulle tässä matkalla. Ai ettien, että täällä on niin rentoa. Seuraavaksi olisi tarkoitus ehkä kohtapuoliin kulkea tuota polkua pitkin. Mutta mä huomaan, että mulla on tästä pikkusen helpompi reitti versus toi polku menee tuommoista suota pitkin, niin mä voin tästä mennä oikoreittiä, joka ei mene suota pitkin ja huiputtaa ton Vudnjoskopma-tunturin. Tästä on varmaan 15 kilsaa Karigasniemelle, eli mulla ei ole niinku mitään väliä, että kuljenko mä tänään sitä matkaa vai huomenna vai mitä. Et mulla on yksi yö enää tässä. Ja voisin mennä vähän lähemmäs vielä Karigasniemeen, mutta ei liian lähelle, ettei ole liian tylsää sitten maisemaa siellä. Siis miten kirkasta voi vesi olla? Tää on nyt tällaista jotain porojen polkua. Tää ei oo se polku, mikä karttaan on merkitty. Pääsin. Nyt musta tuntuu, että tässä parin päivän aikana nämä hyttyset on valottanut täällä nämä ryteiköt. Silloin kun mä olin siellä Lahtisen kämpällä, niin ei siellä ollut todellakaan näin paljon. Eli ihan hyvä, että mä oon nyt valinnut tämän reitin ja missä on tätä avotunturia, koska siellä ei nimenomaan ole niitä hyttysiä. Ja sitten kans tämän päivän yöpaikkaa ajatellen mun täytyy varmaankin valita joku avotunturi. Mä päätinkin nyt lähteä oikealle päin kävelemään ja etsiä sen polun, koska sen sijaan, että mä olisin mennyt vaan ylös, koska tää on tämmöstä ryteikköä, niin se polku auttaisi jonkun verran liikkumista. Siis mun olisi pitänyt jo sen kännykän GPS mukaan löytää jo se polku, mutta nyt mä oon mennyt ilmeisesti ohi siitä jo. Mutta en mä oon nähnyt mitään polkua. Polku löydetty ja ryteikosta selvitty. Ei ollut kyllä mikään elämäni pahin ryteikkö, nimittäin sen voit nähdä, jos käyt katsomassa Daisetsusan Grand Traverse-videon. Paitsi että mä en hirveästi kuvannut sitä ryteikköä, koska mua ärsytti niin paljon, niin se jäi niinku vähän silleen videon ulkopuolelle. Mutta kyllä siinä sai ihan hyvän kuvan, että kuinka loppu me oltiin sen päivän jälkeen. Nyt ollaan taas tunturimaisemissa. Kuinkas ihanaa. Siis onks noi nyt kirvoja? Noi pienet vihreät öttiäiset. Ne on vallottanut kaiken. Ja ne erityisesti tykkää tästä takista. Kauan ei hitty polulla ole, nimittäin nyt mä lähden kohti pientä tunturin nypykkää, jonka nimi on Vudnjoskohka. Siellä pitäisi olla semmonen lampi tai järvi siellä sen toisella puolella. Ja mä ajattelin mennä katsoa, että olisiko se hyvä telttapaikka täksi päiväksi. Mä en nyt viitti mennä enää lähemmäs Karigasniemeä, koska tässä loppuu kohta tää tunturi. Ja mieluummin mä telttailen nyt tässä jossain näillä main tämän vikan yön ja sitten huomenna noin
10 kilsaa veikkaisin, että tästä on sinne Karikasniemelle, mutta sitten tästä tonne Lammelle on joku vähän päälle kilsa varmaan, että siitä tulee sitten pikkasen ylimääräistä. Tossakin on joku pieni lampi tässä, missä mä nyt oon, mutta tässä on myös aika tuulista. Huipulle saavuttu. Mä en nyt osaa sanoa tosta täältä katsottuna, että näkyykö tuolla mitään telttapaikkaa. Tuolta tulee sade. Mä haistan sen ja näen sen ja tunnen. Sieltä tuulee aika kovaa. Mitenköhän jos tämmönen tuuli, niin tossa ihan verrannassa telttailu. Oliks tossa nyt mitään järkeä? Toi ei nyt hirveästi houkuttele toi järvi mua. Mä tulinkin nyt tähän Lammen rantaan, mikä tässä polun vieressä oli. Tää on pikkusen lähellä tätä polkua sillai omaan makuun, että jos joku tosta kävelee ohi, mutta toisaalta mua ei se nyt niin paljon haittaa, kun ollaan muutenkin jo niin lähellä asutusta täällä 10 kilsaa Karikasniemestä, niin on vähän hyväksyttävä se, että enää ei olla siellä omassa rauhassa. Mutta tässä on ihan kiva paikka. Tässä on ihanat tunturimaisemat ja pikkusen tuulista. Ja nyt rupeakin muuten sataa, mun täytyykin laittaa äkkiä teltta. Hyvää huomenta. Mä heräsinkin aika aikaisin tänään, joskus 5, enkä saanut unta enää. Mutta nyt mä lähden, kello on jotain 8 nyt. Mä lähden kohti Karikasniemeä. Tää oli kyllä aika kiva paikka, vaikka aluksi mä mietinkin, että tää on lähellä polkua ja tässä suolla ja tyhmää. Mutta ei ollut yhtään tyhmää. Oli kiva. Ja ei tästä mun tietääkseni ketään edes kävellyt ohi, joten ihan rauhassa ja yksin sai olla. Ja täällä vaan noi linnut laulaa koko yön. Heräilin aika paljon yön aikana. En tiedä sit mistä johtui. Eilähän mä nukuin tosi paljon. Eilen mä nukuin joku 12 tuntia. Nyt mä nukuin ehkä 5 tuntia. Mutta ei väsytä kuitenkaan. Viimeistä päivää viedään. Ja nyt mä etin ton polun, mitä pitkin mä eilen pikkusen matkaa kävelin. Ja se polku vie Karikasniemelle, niin mä kävelen nyt sitä pitkin vaan. Melkein perillä. Tässä pitää pikkusen kiertää vielä, että pääsee ton sillan yli. Mä oon vetänyt nyt putkeen tän reissun tänään. Tuolla oli aika moinen alamäki tuossa lopussa. Eli ilmeisesti jos tulee täältä suunnasta, niin täytyy varautua, että siinä on kova ylämäki heti alkuun. Ei olla siis kyllä vieläkään Karikasniemellä, vaan vanhalla Karikasniemellä. Tästä on vielä jonkun verran matkaa. Tähän näyttää ihan samalta kuin siinä Muotkan ruoktulla, mistä mä lähdin. Toi kukkula tuolla muuten on
Norjan puolella. Tossa virtaa Inarijoki tuolla mun vasemmalla puolella ja sen toisella puolella on Norja. Ja nyt tässä on ilmeisesti joku 45 minuuttia kävelyä tätä tienvartta. Mä tulin tämmöiseen Camping Tenorinne leirintäalueelle yöksi. Eli mä oon nyt siis Karigasniemellä. Toi reitti tänne sieltä tämän päivän yöpaikasta oli aika semmoista tylsää pusikkoa ja sitten sitä tietä pitkin vielä, niin oli suhteellisen rankka päivä, vaikka matka ei ollut pitkä. Mutta mä otin täältä Camping Tenorinteestä telttapaikan ja tässä on myös tämmönen pieni keittiö, mitä voi käyttää ja suihkut tuolla alhaalla, niin mä ajattelin kohta mennä suihkuun ja käydä kaupassa. Ja huomenna sitten aamulla lähtee bussi kohti Rovaniemeä ja sieltä juna kohti Helsinkiä. Pitkä matka vielä edessä. Mutta mä lopetan tämän videon nyt tähän. Oli aivan mahtava reissu. Mun eka vaellus erämaassa ilman polkuja. Mä oon aika ylpeä, miten se meni. Muotkatunturin erämaa oli todella hieno paikka. Ja mä muistutan vielä sen, että täytyy muistaa, kun täällä retkeillään ja kävellään, että nämä maat on saamelaisten maita ja ne on ollut täällä ennen meitä, niin pitää muistaa arvostaa sitä, että se ei ole pelkästään luonto, vaan siellä on myös historiaa. Ja tietenkin myös sitä luontoa pitää kunnioittaa. Siellä oli nyt jonkun verran roskia, mä näin, niin koittakaa olla ihmisiksi, älkää roskatko. Tuun varmasti vielä palaamaan Muotkatunturille. Kiitos kun katsoit videon. Mä menen nyt suunnittelemaan ensi reissua, joka tulee olemaan todella jännittävä. Se ei tule olemaan Suomessa, sen verran voin paljastaa. Nähdään ensi videolla. Moikka moi!